Tiedättekö, miksi multa tullut pitkä aika video? Mulla on ollut Snapchat yli vuoden, mutta mä en oikein ikinä tajunnut, että mitä järkeä siinä on. Mutta nyt mä oon sen tajunnut. Siinä ei ole yhtään mitään järkeä. Ja mä oon aivan koukussa siihen. Päivät on mennyt sitten snappäillessä. Pahoittelut, ettei viime sunnuntaina tullut video. Mä olin koko viime viikon ja viime viikonlopun töissä Keurun markkinoilla markkina-assistenttina. Päivät oli tosi pitkiä. Piti olla töissä myöhään iltaan ja aamukuudelta menee seuraavan kerran takas, joten mä en ehtinyt nukkumaankaan paljon, joten mä oon nyt vieläkin tosi väsynyt. Ja siis sen takia en ehtinyt tekemään videoa. Muistakaa aina tsekata mun Facebook-sivut tai Twitter, linkit on tuolla alhaalla, jos ei tule video, koska yleensä siellä mä aina ilmoitan syyt, miksi en oo ehtinyt tekemään. Mutta tässä mä nyt kuitenkin oon, työt on ohi ja viime sunnuntaina mä sain tehdä jotain tosi siistiä. Keurun kaupunki tarjosi mulle kuuma ilmapallon lennon. Ja mä tein siitä videon Keurun kaupungin kanavalle, että voitte mennä tsekkaamaan sen. Linkki on tuossa alhaalla. Se oli aivan huikea juttu se lento. Mulla on korkean paikan kammo. Ja mua jännitti se, että miten mä tuun selviämään siitä. Mut sit kun siihen korin nousi, niin se ei tuntunutkaan enää missään. Ja sitä ei oikein meinaa uskoa todeksi, koska se oli niin siistiä. Koska mulla meni 80 000 tilaajan raja rikki mun kanavalla ja koska te kaikki olette aivan ihania, mä haluan viedä teidät kuuma ilmapallo lennolle. Kiitos superisti oikeasti teille kaikille tilaajille, sekä vanhoille, että olette jaksaneet pysyä messissä, ja uusille, jos olette nyt vasta tullut mukaan joukkoon. Mutta siis oikeasti tää tuntuu siltä, että tää ei ole edes mun kanava enää, vaan tää on meidän kaikkien yhteinen kanava. Mutta siis ihan mieletöntä. Lähdetään nyt sinne lennolle. Jos teillä on ikinä mahdollisuus mennä kuuma ilmapallo lennolle, menkää. Se on elämys. Kyllä. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Ja nähdään huomenna Tampereen keskustorilla kello 13. On tulossa ihan sairaan kuuma päivä. Joten luvataan toisillemme, että me pyörry siellä. Jos ette pääse Tampereen mitin huomenna, niin nähdään ensi videossa. Moi moi! We'll be right back.